terve. Semmonen laitos. Arvottako mitä tällä lähdetään tekemään? No latupohjaahan me lähdetään polkemaan tietysti. Tämän sain tossa, oliko se nyt viime talvena? Oliks tää mulla jo viime talvena? No ei ainakaan käytössä ollut, mutta sain tämmösen, niin mulla oli vähän ajatusta, että mä olisin tän kavittanut, pistänyt puoliksi ja sit mönkijän perään, niin sit ois saanut tonne tommosen latujyrän, mutta en oo kyllä siihen projektiin vielä ruvennut. Mutta nyt ajattelin, että tähän saattaisi olla aika hyvä pistää tuohon traktorin perään. Eli jos tuohon ainakin omalle pellolle vähän tekis latupohjoa, niin tuolla varmaan tullaan jo jonkunlaista jälkeä. Ei ehkä ihan niinku viimeisen päälle siistiä, mutta jos parin kertaa ajaa, niin kyllä varmaan saa tampattua ihan hyvät pohjat ainakin. Tässä on nyt semmonen ongelma, että eihän tätä voisi suoraan laittaa traktorin perään, kun tässä ei oikein ole kunnon aisa. Tai tää on niin lyhyt tuohon, jos ruppeet kytkemään suoraan, niin ei sillä pysty kääntymään, kun traktorin pyörät ottaa tuonne kiinni. Nyt pitäisi viritellä aisa tuohon, jonkunlainen. Mitähän minä siihen keksisin? Mulla tuli mieleen, mulla on nimittäin tuolla tommonen hinnauspuomi, niin saisiko siitä viriteltyä? Nyt ei ole tarkoitus, että tässä ruvetaan mitään ihan hitsaamalla rakentamaan siihen, mutta jos sais semmosen joku pikaviritykset, päästään vähän traktorilla kokeilemaan, miten se jyrä toimii. Tämmönen. On täällä pittuta ainakin. Vähän turhankin kanssa, mutta katsotaan. Nythän tässä on kysymys vaan siitä, että mitenkä me saadaan tämä tänne kiinni. Katsokaa, jos tuon just työntäisi tuosta läpi. Avoo tuon pultin. Silloinhan tuohon sais, eihän tuohon tarvis kuin joku tappi tai muu, se ei pääse tulemaan tuolta läpi. Tässä on sitten lenkki. Niin tuohon nyt vaikka liinalla tempassa on kiinni. Silloin se pysyy jäykkänä tuossa. Ja täällähän on traktori ihan tämmönen vetosilimukka, niin eiköhän tästä saa jotain rakenneltua. Tuo pyörii näkyy ihan sormilla, se ei oo tiukasti. Niin no hei. Eihän sitä mitään tappia tarvi, kun sehän voidaan laittaa ihan peruatteessa tuohon. Eli tuo vaan tuonne. Sitä voit vähän pikkusen pihtilöillä kiristää. Mitäs tähän keksitään? Nyt kun se on tuossa yllällä, niin sen tähän vetäisikin tiukasti liinalla tästä. Vatkoo sit mihin vatkoo. Ottaan koroketta vähän tuohon alle pitäis. Riittäisikö tuosta mytistellä? Myös vaan sitä liinoa pyöritellä siihen. No. Sitten tää jotenkin kiristellään tänne kyllä. No mietin. Tuon pannaan tuonne lenkki. Kyllä se siinä varmaan. Hänksöttääkö se miten pahasti? Kautta. Nyt johonkin suuntaan alkaa tiukkoamaan. Ai. On kyllä aika tämmöset. Nyt on kyllä leluliinat käytössä, että saapko näillä ei taisi saa kyllä mitään. Halpa hallin kamaa. Rytkytellään löysät pois. Ai vitsi, se kyllä antaa jälkiin niin valtavasti. Hei. Eihän tässä ole mitään järkeä. Avataanhan vielä. Komento takaisin. Nyt piti pitää ihan pieni duumaustauko ja kaivella vähän varastoja, että löytyisikö tähän nyt jotain pikkusen järkevempää juttua. Me ajattelin, että tääkin täällä rilkatteloo. Kyllä me yritetään saada tuo vähän napaakemmin kiinni, jos vaan mahdollista. Noin. Sitten me mietin, että mahtuisiko tää pultti. Oi vitsi, on se kyllä pienestä kiinni. Tää kun mahtuisi työntää tänne taakse.
No sehän mahtuu. Katsotaan saataisiko tähän tehtyyn tämmönen kiristin. Ai vitsi, kyllä on just siinä ja siinä, että mahtuuko lenkit menemään läpi. Käypänen on. Käypänen on. Kyllä ne siitä just mennään. No nyt. Joo, kyllä se siihen on pakko laittaa. Ei se putos se mutteri. Tuonne. Eli tuonne kun nyt laitetaan iso mutter väliin, että se mahtuu, se vaan liukuu tuossa. Riittää kierrepareen. Sitten vaan kiristellä. Ei tämä ihan tiukalle tällä, mutta jos se nyt saatais perässä pysyä. On se nyt siinä. Miten on? No, nyt siinä on. Tuo on kohtuutiukalla tuo ketju. Tuolla on mutteri, jotta tuo ei pääse tuo tappi tuolta pois. Pikkusen mutskaatin tuohon kierteeseen, niin ei pyöri ihdestä, on sen verran herkkä pyörimään tuo mutteri. Joko lähdetään kokeilemaan. Se on silimukka paikallaan vetokoukussa ja siinä meillä on jyrää perässä. Tuossa on itse asiassa pystyy perruttamaankin. Tuolla on sen verran kynkkää, niin ottaa aika paljon kiinni tuonne. Ja sen verran tässä on tätä hitsaushommaa, että se ei oikein mahdu tuosta läpikään menemään. Ei mä tuo aisa tuonne renkaisiin. Semmonen viritys. Onhan se aika pitkä on tuo aisa, että puolet lyhyempi saisi olla, mutta tää on tosiaan tommonen hinnauspuomi, niin tällä nyt saa kyllä testiajot vejettyä. Näitä muuten pitkästä aisasta haittaa on vähän oikaisuahan se mutkissa aika paljon. Lähdetään kokeilemaan miten se pelittää. Tää on oikein mielenkiintoinen. Mitenkä jontikassa riittää pito? Voi vitsi, eihän tästä tule mitään. Laitetaan aurata vuo. Ei tule mitään. Ei se nyt ihan mene nappiin kyllä. Se on niin puuteri tuo lumi, että se lähtee siinä eessä vyörymään. Voi vitsi, kun olisi älynyt silloin aikaisemmin, kun on vähemmän lunta. Ennen tätä viimeistä saitta, niin ajo yhden kerran. Jos vähän vauhtia lyöt, niin menisikö? Kylki myyryy tulloo. Eikä se mitään jos tuolleenkin, niin saapan tuohon nyt pohjat tehtyä. Se vaan työntää puskoo lunta vähän tonne sivuille, että ei semmonen niin ihan paras tule tuosta pohjasta, mutta kyllä siihen nyt pohjan suopii. Mennään jo melkein herukat jää tuonne alle. Herukan pistokkaat. Kyllä ne sieltä. Joo, mutta eihän tää nyt mikään huono systeemi siis oo. Tämmösiähän ne on periaatteessa tuolla vinkuja tosta hiihtokeskuksissakin nuo kelekkojen perässä, ne on paljon pienempiä vaan. Niin mutta tässä on vaan just se vika, että tätä lunta on nyt liikaa ja tää on tämmöstä pöpperön pakkaslunta, niin mitäs meillä nyt kun tullaan toiselle kierrokselle, ajetaan saman jälkeen vielä uudestaan, niin ruppiiko pyörimään paremmin tuossa? Me veikko, että muuttuu vähän meininki. Kunhan nyt tuo patja tuosta eestä lähtee pois.
sitä nyt, eikö se sinne lähtee? Varsin pyörimään. Oha. No niin, nyt. Oppii homma Jekkasen. Näin se pitää. Elikkä tosiaan jatkossahan tää toimii hyvin, kun se on yhden kerran tuon jäljen ajettu, niin pitää vaan ajoa silleen vähän useammin. Jos lunta tulloo, niin ei päästä ihan näin paljon tulemaan. Kyllä se tietysti ois mennyt varmasti nytkin, jos ois ollut vaan vähän tuommoista enemmän niinku tiukempaa lunta. Tää on niin höttöjä, jotta tää juoksuu ees. Se pikkusen siinä tullaan leviimmäksi, kun toisen kerran ajaa, kun ei se nyt satu ihan samalle jäljelle. Tieltä tosiaan ajellaan. Täällä on nää herukka. Viime kesänä istutetut, tai silloin keväällä istutettiin nuo herukan pistokkaat, niin tuossa ne napottaa. Noin paljon ne nous. 20 sentin tikut. Vilkastaahan miltä täällä näyttää. Oi vitsi. Eihän se nyt kun se on tämmöstä höttölunta, niin heti vaan. Tää kun yö yli tässä narskahtaa, niin tässä pääsee huomenna hiihtelemään jo täysin ja se siinä vähän tekkeytyy, niin ihan hyvä. Tuohon kun jää tuommoinen, se kun pikkusen, niin tuossa vaikka perinteistä hiihtää, tarvii latu-urroa aloittaa. Se on valmis urra. Monta urroa saa kaistan valita. Siinä on. Mut joo, ihan hyvä systeemi. Joo, kyllä tää on niinku semmonen, että varmasti jatkoon on käyttöä. Tätä jos haluaisi vähän tuunata, niin tähän olisi hyvä joku kampa laittaa, joka vielä vähän silottaisi tämän jälleen. Tuo on pikkusen semmonen, pakkaslumeellahan tuo ei hae. Tuossa on tommonen harjanne. Mutta sanotaan, jos on vähän niinku suvilunta käyt vaikka ajamassa tai semmoista, niin sit kun se kovettuu, niin se on pikkusen vopalla luisteluhiihtoa inhottava, niin joku kampa kun vähän silottaisi tuossa tai joku rumpuputki laitto pyörimään tuohon perään. Se vähän sitä silottaisi. Mutta itsessään tää laite, niin tää on ilmeisesti vanhasta jonkun kylvökoneen perässä toiminut niinku jyräänä. Eli tää on semmosesta käytöstä. Onkohan tää jotain, tää voi olla ehkä 2, sanoisinko 2,5 metriä leviä voi olla aika lailla. Olisiko jopa vähän enemmänkin. Kohan jo 3. Kyllähän se me nähdään, kun minulla on pikkusen vajot 2 metriä on tuo minun syliin väliin, se on 1,80 m jotain. Niin eikö tuossa tule vielä toista metriä pitkä? On se varmaan 3 metriä. Eihän se näkyy nyt tuo viimeinen rengaskamera. No, kyllä se on varmaan 3 metriä tosiaan on tuo leveys. No mitään, me ajan tämän toisen kierroksen, niin jättää sitten tekkeytymään tää. Joo, mutta kyllä se on saatava tuosta, just missä on tuo ketjuviritys, niin vähän napakemmin kiinni. Se nyt näköjään elää siinä, niin se vähän vetkulehtaa ja kokkeilua, niin siihen pitää saada ihan semmonen tiukka systeemi. Minä nyt en tätä hinnauspuomia käyttöä hitsailemaan, mutta jos tähän rakentaisi ihan oman puomisen, voisi olla ihan jees. Siinähän sitä nyt on hiihtopaanaa. Mutta nyt vaan vuotellaan, jotta tosiaan jälki tuosta pikkusen kovettuu, niin sitten pääsee hiihtohommiin. Vähän huonommilla suksilla ehkä kuitenkin. Tuolla oli nimittäin paikkapaikko, missä Mauri vähän peltoautolla rassannut, niin saattaa olla pikkusen multoa vielä pinnassa ja näin.
ei siihen nyt, kun tulisi semmonen 10 senttiä uutta semmoista napaakempaa lunta ja sitten kun sen polokas on, niin ai että on hyvä hiihtää. Mut joo, tämmösiä virityksiä nyt. Mehtää en lähtenyt vielä tänä päivänä, mutta eiköhän tässä lähetä vielä sinnekin. Kiitoksia tämän videon katselusta ja pistäkää peukkoja jos tykkäsitte. Palataan taas. Morjes.